2020 on ollut koronaviruksen vuosi. Virus on aiheuttanut valtavasti terveyshuolia ja taloushuolia ja vaikuttanut lähes kaikkien maailman ihmisten elämään. Erilaiset rajoitustoimet ovat mullistaneet ihmisten arjen. Rajoitukset ovat toki toimineet, mutta virus on jatkanut leviämistä aina kun rajoituksia on löysetty. Nyt tarvitaan siis lääke. Koko maailma on odottanut rokotetta, joka saisi viruksen kuriin. Rokotteet ovat lääkkeitä, jotka sisältävät ihan pienen määrän sitä taudin aiheuttajaa. Ja kun sitä pistetään ihmiseen, se estää sairastumasta ja synnyttää vastustuskyvyn tautia vastaan. Tutkijat eri puolilla maailmaa ryhtyivät töihin heti keväällä. Koronarokotteen eteen tehtyä työtä on sanottu tiedemaailman kautta aikojen suurimmaksi yhteiseksi ponnistukseksi. Nyt se on löytynyt. Syksyllä alkoi kuulua hyviä uutisia rokotteesta. Nyt joulukuun alussa ollaan jo tilanteessa, jossa meillä on 3 rokotetta, jotka hakee myyntilupaa maailmalta. Briteissä jaettiin maailman ensimmäiset rokotteet tällä viikolla, ja muu maailma seuraa pian perässä. Suomessa on tarkoitus aloittaa rokotteiden jakaminen ensi vuoden alussa. Kaikki olemassa olevista rokotteista laitetaan pistämällä, ja ne pitää antaa kahdesti, jotta ne synnyttävät tarvittavan suojan. Ensin rokotetta saavat ne, kenelle siitä on eniten hyötyä. Terveydenhuollon ammattilaiset pitää turvata, että ihmisille riittää hoitajia. Ensimmäisten joukossa rokotteet saavat myös vanhemmat ihmiset ja muut, kenelle tauti saattaa aiheuttaa isomman riskin. Rokotteen jakelussa tulee kestämään, eikä sitä saada heti kaikille. Valmistaminen ja kuljettaminen ihmisille vie aikaa. Asiantuntijat ovatkin arvioineet, että menee vuosia ennen kuin rokote on saatu jaeltua maailmanlaajuisesti. Osa ihmisistä pelkää rokotteita ja osa jättää ne ottamatta. Jokainen saa päättää itse rokotteen ottamisesta, mutta mitä suurempi osa ihmisistä on rokotettu, sitä paremmin tautien leviäminen voidaan estää. Silloin syntyy laumasuoja, jonka pitäisi pitää koronaviruskin kurissa.